want to know his secret. Amândoile nu poate, frate. Tu vei acar. Te am dat pe gac și aia. Nu mă tu zici, vei acar. Ta box e gata, mă fac. I don't know. Ah, ok. Mă merg la dop. Si, ia. Tu tot ai huana smest. Da, top e vei löpet, gaba. Jo. Nu stai pitu se vaca, capo? En oi, saa. Totein ei ehkä hyvällä turilla päädytty. Thank you. Ne ampu toisiansa sitten, on häpitu. Siinä vähän lähempänä jatka oli yksi kyllä vielä. Niin, niin se tuli noiden luokse. Seinän takana. Jo siinä. Kato nyt näin. Vittu! Jep, niin. Aa, nyt tuli vaan. Oli siellä vielä. Ja nyt se tulee eri team. Pari eri team. Korenko! Edelleen katolla kattoo siihen. Mm. No onneksi ne joutuu tuleeko. Gifti jos kluts. Noni hupsi. Tuo gifti supi sitten varilta jos klutsaat. Tuo voi tulla sniper. Katokin, mä en enää ikinä pelaa sunkaan sit sä klutsaat. Ei se mitään. Ei se mitään vai? Okei, okay, selvä. Uusi ais toi vitun kämpän taakse. Vittu vähän kämppi. Oi oi. Kunhan tässä päällä ei oo vaan ketään. Miten ne kuule sun? Osa mettää? Okei. Okay. Nyt mä alko oikeesti hupsi jännittää sun puolesta vittu matäris. Korryömit vielä eteenpäin, ne sua sitä enää. Hyviä pusikoita käyttää hyväksi. Kato. Joo joo, siinä. Nyt oot siinä vittu. Saat alueella vielä. 3 ja 6. Se yksi on sit siellä talos. Se pääsi sinne. Yksi on tuolla. Ja yksi on varmaan tässä. Tämä. Lukaasumaski sen. Mä en tiedä. Melkein pressua siihen matkalle. Niin mä. Laita se pressi johonkin. Tuo. Sä et pysty kattaa Steamin! Ne pystyt! Aa, pystyt kattaa Debi. Ne ei tappanut ketään. Ne sopii vielä kaa. Ei vittu. Yks vai kolon. Mitä täällä tapahtuu? Se kuulee että se vittu kippiä, niin ei sitten mikään. What the fuck? GG. Mitä täällä tapahtuu? Video, ota nyt vittu, nyt klippi.
Ja saat hyvät huudot siihen. Kiitti Vari. Ilkulle meni kipti. Kiitos, kiitos. Huhhuh. Vittu saa tupsi kyllä. Ja mikä vittu termaitti? Termaitti! Vittu, jos mä olisin toi vihollistiimi, mä vaan söis. Vittu, mä en pelais enää ikinä. En vaan pelais. Sellainen viiden tapon sieltä voittaa.